Raksun ja Sampo on aika läheisiä välillä. Niinkö? Joo. Kamalaa. Pelottavaa. Oikeesti tosi pelottavaa. Ja mä uskon, miksi siellä tuo mitään? Homma seisoo. Minä olen tehnyt. Mitä oli vielä? Aika härskei. Herran Jumala, ne vetää tuolla. Pyöritään nää Sampo. Ota, vähän rukkaa. Mitä? Mitä Käpylä ja lisää juomaa. Juomaa. Tiedätkö mitä Sampo? Eikö Sampo? Raksu, tiedätkö mitä Raksu? Et sä voit nähdä kaikki naisia täältä sivellä ja hivellä ja kekkaa sun, mut tiedätkö mitä? Haluatko selittää yhden asian? Sä et ikinä tätä naista vedä mun läpi. Sä voit Mintsin kimpussa olla niinku sä oot ollut Kättelin, sä oot ollut kaikkien näiden naisten, tiedätkö, kimpussa. Et ne on sun naisia, mut tiedätkö mitä? Tää on ainut nainen, kenelle sä et sitä tee. Se on minun nainen. Vai herran jumala sentään. Mä voin sanoa, että sä voit Kätlinille, Danalle, kaikille tehdä sen, tiedätkö, että sä oot niitten kimpussa, mutta tiedätkö, tätä naista sä et mun vielä ikinä. Et ikinä. En mä oon yrittämässä käydä. Kyllä oot, sä oot saatana kaikki nämä naiset käynyt läpi. Kyllä mä voin olla sama, siis sillä lailla, ei mua haittaa vaikka sä haluat Minna, ei mua joo, mutta tiedätkö mitä, ei muakaan haittaa kukaan sun asiat, mutta mä sanon, sä voit vetää Kätlinin, Danan, kaikki nämä naiset vetää, tiedätkö, niinku sun tyyli on semmonen, että sä käyt kaikkiin halaa ja pussaan ja kaikki on sun. Oothan sä semmonen. Mä oon Dana, Kätlin ja Minna tärkeitä. Mut niinku Minnaa sä mult vie. Mä voin sanoa, että sä voit kaikki noin muut ämmät viedä. Dana, Kätlin ja Minna on mulla alusta asti ollut tärkeitä. Niin on, mutta tää nainen on ollut mulle tärkein. Ja mä sanon sulle sen, että tätä naista, sä voit kaikki noin muut akat viedä, mutta Minnaa sä et mult vie, et ikinä. Mä en viemäskään sitä sulta, en mä yritäkään sitä viedä. Heitä lisää löylyä. Kiitos. En mä yritäkään sitä. Sulla on se tyyli, että sä kuvittelet itsestäsi niin liikaa, että sä voit, tiedätkö, sä oot niin hyvän näköinen, että sä voit vetää nää kaikki naiset ympärille, mutta sä et mut vie, et ikinä täällä. Mä niin ajattelen. Kyllä ajattelet saatana. Ei näin. No miten sä käyt nysvää kaikkien? Pitääkö sun saatana saada kaikit hyväksyntää tai jotain? Mitä sä teet silleen? Kolme on ollut mulle tärkeintä. Minkä takis teet silleen? Kolme on ollut mulle tärkeintä alusta asti. No pidä läppis niissä sit irti. Mun Minnaa sä et koske. Tai voit koskea. Sä oot vittu just semmonen, että sun pitää kaikki Minna käydä. tiedän ennen tätäkin jo. Ja se on ollut siitä lähtien mulle tärkeä. Jo ennen tätä, ennen VP:tä. Joo, mutta sä käyt kaikki läpi. Sä oot käynyt kaikki noin läpi, akat, kaikki. Sun pitää kaikki käydä nysvää ja kaikkea. Koko ajan. Kätlin ja Dana. Minna, Niin. Kätlin ja Dana on mulle tärkeä. Niin, sulla on ollut koko ajan kaikki. Sun pitää kaikki akat käydä, et sä saat jotain huomioon. Niin. Se on koko ajan sulle semmoinen päällimmäinen tarve, semmoinen miellyttäminen ja semmonen. Hei, mä oon 30-vuotias jätkä, kyllä mä ymmärrän asioista tosi Joo. Oikeesti hei miehet. Rakastan kaikkia teitä ihan yhtä paljon kuin kaikki. Niinku, ei mulle onhan oikeesti, miehet kuuntele, on turpa kiinni nyt, on minä hetki turpa kiinni. Me tultiin tänne taloon, Raksu on koko ajan, siellä on se pakottava tarve, Dana, Kätlin, siellä on koko ajan pakottava tarve. Ai kuuntele, on hetki hiljaa. Siellä on pakottava tarve koko ajan mennä kaikkiin naisiin lähelle, tiedätkö, hinkkaa ja olla lähellä. Tiedätkö, koko ajan, se on oikeesti, kuuntele, se menee niin. Mitä siitä? Ei kuuntele. Se haittaa. Ei haittaa, mua haittaa ihan Kello 23.44. Pullon pyöritys jatkuu Paratiisin ulkoporealtaassa. On Sampon vuoro päättää Ragnarille tehtävä. Pussaille sen pojan kanssa haluaisit viettää seuraavan yön Sviitissä? Ei!
Ei. Mä en ollut tässä pelissä mukana. Toni, Montana. Ota se tehtävä, on luvattu. Raksu keksis. Se tehtävä. Siis tehtävä. No Esan kanssa. Puoli minuuttia. Ei tää puolta minuuttia. Siis, 5 sekuntia. semmonen niinku... Tää pusu huulille vaan. No mä aloin heteroit. Pusu huulille. Kyllä se menee varmaan. No pusu huulille. Come on. No niin, antakaa mennä. Jotenkin pystytte siihen. Hyi yö. Arvoinen äijä. No niinpä. Tänään seivoli. Puoli minuuttia. Ei mitään. Hetero ottaa kaupalla. Hei, tulkaa paljon. Kaikki. Mahdollisimman moni. Kello 0:23. Muut asukkaat ovat poistuneet ulkoporealtaasta. Ragnar ja Sampo ovat jääneet kahdestaan altaaseen. He ovat viihtyneet toistensa lähellä yli 10 minuutin ajan. Onko mallipoika tulee niin saatana ihana? Siinä. Mä kysyin sulta tosta mallipojasta. Ai toi. Ja. Yskään mies. Älä kosketa ikinä mun miestä oikeesti. Kuka sun mielestä? Mä tykkään Samposta ihan älä edes mene sen lähelle. Kyllä mäkin tykkään. Niin, mutta älä mene edes sen lähelle. Sampo kyllä raivon päätä. Noin kuulee, kenellähän mä haluan. Et ole niinku usein. Oikeesti Raksu, mä voin sanoa sulle. Mitä sä teet? En mä tee yhtä, mä voin sanoa sulle vaan. Et painu Ottaa ihan sikaa. ei sulta Ui, mä käriseen, oi. Hui. Sun ei tarvitse mua pelkää, mutta mä voin sulle sanoa, että älä tuu mun napaille. Sä voit täällä tehdä ihan mitä sä ystäät. Mut kaikki on täällä. Draamaa. Ei tarvitse olla mitään draamaa, mut kaikki on täällä mun takaraivossa. Niin on kyllä, ota vastaan. En ota. Et laita noin kylmää vettä. Sampo ja Raksu on siellä Raksista. En mä oo mitään kuin havaitulla. Sä oot niin mustasukkainen. Niin mä oon. Sitä tommoset. Ei mun tarvitse olla, tiedätkö, sulle mustasukkainen, mutta sä et niinku mun napajille käy, kato. Joo, näetkö mä saan halata ihmisiä? Sä et. No heitä lisää. Mä juon. Vankka juon. This is so full of drama oikeesti. No. Mä oon se, niin kun mä sanon, mulla on semmonen reviiri, tiedätkö? Mulla ei mitään reviiriä. Mulla on reviiri. Koskee ihan mihin vaan. Jos minä tykkään jostain, joku tulee mun reviiri, sä voit kokeilla, Raksu. Tästä me lähdetään tästä, sä voit kokeilla nytte. Mut sit sä et enää kokeilla, kun ollaan Minä otan vähän suhun. Hyvä vaan tekee, hyvä sydämelle.